Moi. Kioskin arvovaalitentit jatkuvat tänään. Tänään on vuorossa kokoomus, mutta pääministeri Alexander Stubb on niin kiireinen mies ymmärrettävästi, että hän ei ole tänään nyt tässä vieressäni, vaan itse asiassa mä tapasin hänet jo muutama päivä sitten tuo valtioneuvoston linnassa ja te näette nyt sitten tuloksen kohta. Mä kerron etukäteen siitä sen verran siitä haastattelusta, että siinä on tosi lepposa tunnelma alkuun, mutta itse asiassa sitten se tunnelma tiivistyy aika tavalla ja muuttuu vähän jäätäväksi jossain kohdassa. Ja jos totta puhutaan, niin yhdessä vaiheessa mä vähän pelkäsin, tai mulle tuli mieleen, että itse asiassa Stubbhan saattaisi vaikka kävellä tästä ulos. No ei se sitten kävely, loppu hyvin, kaikki hyvin, mutta itse asiassa hän jätti kyllä vastaamatta pariin mun kysymykseen. Ja niin mä hämmästyin aika tavalla ainakin toisesta niistä. Katsotaan ja saa nähdä, että hämmästyttekö te. Tervetuloa kioskin vieraaksi, Alexander Stubb. Kiitos. Tänään puhutaan sun arvoista. Joo. Kuinka tärkeää sulle on raha? No, raha on tietynlainen elinehto, eli se on sellainen käypä valuutta, jolla saa ostettua ja myytyä palveluita ja tavaroita. Ei raha onnellisuutta tuo, mutta se on totta kai sellainen aika vakauttava tekijä elämässä. Mihin sä laittaisit se arvoasteikolla? Kuinka tärkeä? No, en mä jostain 1–10, niin ehkä johonkin 5. Sitä kautta, että rahalla on tietysti hyvinvoinnin kanssa aika paljon kuitenkin loppupelissä tekemistä. Entä kuinka tärkeää sulle on menestys? No, mun mielestä menestys on jollain tavalla henkilökohtainen ja yksilöllinen asia. Että me voidaan menestyä elämässä monella eri tavalla. Että voi olla menestyvä isä, menestyvä aviomies tai voi menestyä työssä tavalla tai toisella. Mä luulen, että me kaikki kuitenkin halutaan jollain tavalla rakkautta, lähimmäisen rakkautta ja hyväksyntää. Ja menestyminen voi olla osa sitä, mutta sellainen niin kuin ajatus siitä, että menestyminen on kaikki kaikessa, niin sellaista en ole koskaan miettinyt. Jos ajattelet omaa uraasi sitten millä tavalla sä oot menestynyt, niin se on kuitenkin enemmän juuri tällaista perinteistä menestystä, ei sitä, että sä menestyt niin kuin kotona. No, sitähän ei oikeastaan kukaan muu kuin meidän kotiväki voi tietää. Niin tarkoitankin, että mitä me nähdään siitä. Niin, no mä lähtisin niin, että mä en oikeastaan koskaan miettinyt minkäännäköistä urapolkua. Että kun mä olin pieni, niin mä halusin urheilijaksi, lähinnä jääkiekkoilijaksi. Ja mun isähän oli kykyinen etsiä jääkiekossa on edelleen. Ja se aina sanoi pojille, että muistakaa opiskella kieliä. Sitten mitä sä faija hölisit, me puhutaan suomea, ruotsia ja englantia ja mennään NHL ja tehdään niinku mitään hätää. Ja sitten me tauttiin myöhemmin, että isä on kykyinen etsiä, että se näkee, että noista pojista ei tule mitään. Et sillä saralla ei tullut menestymistä. Sitten sen jälkeen mä halusin golf-ammattilaiseksi, lähdin Jenkkeihin opiskelemaan. En ollut tarpeeksi hyvä, ei tullut menestystä. Ja sitten urapolku oli seuraavaksi akateemikko. Mä halusin tehdä EU-teoriaa. Siinäkin tuli niin ja näin menestystä. Sitten mä olin virkamies 10 vuotta, niin ja näin menestystä. Ja nyt sitten politiikassa on ollut vähän erilainen meininki tietysti päällä. Mutta se menestyminen on niin suhteellinen käsite ja mä oon edelleen sitä mieltä, että menestyminen on sitä, että elää onnellisen elämän. Ei se vaikeampaa. Näitä kahta arvoa, mistä mä nyt puhuin, raha ja menestys, niin mä otin ne siksi oikeastaan esiin, että ne on sellaisia, joita perinteisesti liitetään kokoomukseen. Ja moni pitää niitä aika kovinakin arvoina. Pidätkö sinä niitä kovina? Ei ainakaan sitä menestystä nyt. No siis se on hirveän vaikea sanoa. Mua aina jännittää se, kun puhutaan niin kuin, että kokoomus on jotain mieltä. Me ollaan mikä ihan taas poliittinen liike. Meillä on seinät leveillä ja katto korkealla. Mä uskon vahvasti, että kokoomus on maltillinen keskusta-oikeistolainen puolue. Mä uskon vahvasti hyvinvointiyhteiskuntaan. Mutta kun ajatellaan kokoomuksen imagoa, niin väitätkö, että menestyksellä ja rahalla ei ole niin kuin senkaan mitään tekemistä? No en mä näkisi, että kokoomus on niin sanotusti menestyvien tai rahakkaiden tai varakkaiden puolue. Mä halusin nähdä kokoomuksen maltillisesti keskusta-oikeistolaisessa reilissä. Me uskotaan hyvinvointiyhteiskuntaan ja hyvinvointivaltioon. Me vaan uskotaan, että se kakko pitää leipoa ensin. Mä olisin maailmaa kiertänyt paljon tässäkin ammatissa. Ja on aina aika ylpeänä saanut puolustaa suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa. Se tuntuu toki sitten ikävältä, kun joku yrittää pistää sut johonkin kategoriaan. Mä uskon siihen, että meillä on avoin yhteiskunta, hyvinvointiyhteiskunta, jossa kaveria ei koskaan jätetä. Se on oikeastaan kokoomuksen perusarvo. Eli sä ajattelet, että ne menestys ja raha on vähän kovia arvoja ja sä et halua liittää niitä kokoomukseen? No mun mielestä menestys ja raha ei ole arvoja sinällään, ne on välineitä johonkin. Arvot minulle on vapautta, oikeudenmukaisuutta, tasa-arvoa, tämän tyyppisiä asioita. Lisää. Mikä on sulle elämässä tärkeintä sitten?
No, kyllä se varmaan lähtee ihan pienistä asioista, eli perheestä, siitä, että on hyvä olla vaimon, lasten kanssa, lähemmäisten ja ystävien kanssa. Sitä, että meillä on hyvä ja hyvinvoiva yhteiskunta. Mä jollain tavalla olen miettinyt ihan pienestä saakka, että yksi päämäärä itselle henkilökohtaisesti on, ja se on onnellisuus, onnellinen elämä. Ja se sisältää sitten monta asiaa. Yhtäältä se sisältää perheen ja ystävät, ja varmaan osaltaan se myös sisältää työn jollain tavalla. Ja sitten on myös kyse fyysisestä hyvinvoinnista, että siitä, että nukkuu hyvin, syö hyvin ja liikkuu hyvin. Eli se on tällainen mielin ja kehon tasapaino, joka johtaa ainakin minulle sitten jonkinnäköiseen onnellisuuteen. Välillä onnistuu, välillä ei. Jos ajattelet sitä, mitä sä just sanoit järjestyksessä, sanoit ensiksi kuitenkin perheen. Jos ajattelet arkea, se ajankäyttöä, niin näkyykö se, korreloiko se siihen? Vietätkö sä eniten aikaa perheessä kanssa? Valveilla tai nukkuessa. Niin, ehkä valveilla. Varmaan näin, että silloin kun mä olin ulkomaankauppa ja ulkoministeri, niin silloin mä matkustin noin 120 vuorokautta vuodesta. Mutta sitten kun mä olin kotona, niin mä olin huomattavasti enemmän läsnä, että päivät oli todellakin loppu siinä 5 maissa. Et silloin oli huomattavasti enemmän läsnä perheen kanssa ja viikonloputkin oli vapaita. Nyt tässä työssä tulee matkustettua vähemmän, mutta ehkä se henkinen läsnäolo on pienempi. Toki mä mietin joskus, kun aamulla lähden aikaisin töihin ja sitten tuun myöhään illalla kotiin töistä ja huomaan, että ei ole tullut vietettyä perheen kanssa aikaa, niin totta kai se tuntuu pahalta. Toki mä oon tällä hetkellä sellaisessa ammatissa, jossa on annettava ihan kaikkeensa Suomen ja isänmaan puolesta ja se vaatii tiettyjä uhrauksia. Ja tämä on sun valinta. Sä uhraat mieluummin vähän sitä kotiaikaa, mikä sua pikkusen harmittaa ja otat tämän. No sanotaanko näin, että se on kyllä muiden valinta. Totta kai tämä urapolku ja tämä työ on tietynlainen valinta, mutta ei näihin hommiin ihan itse valitsemalla pääse. Tämä on nyt elämän vaihe, joka on aika tiukka, mutta mä oon siitä hirveän onnellinen, että pystyy kuitenkin hyvin viettämään aikaa perheen kanssa ja osallistumaan lasten harrastuksiin. Mikä sussa on olennaisinta ihmisenä? Mä en tiedä, oikeastaan sen määrittelee muut, mutta kyllä mä lähden tietysti peruspositiivisuudesta. Joku voi sanoa, että mä oon ylioptimistinen tai mä oon sinisilmäinen. Mä uskon ihan oikeasti ihmisen hyvyyteen. Mä uskon, että me olemme lähtökohtaisesti kaikki hyviä ihmisiä. Me haluamme auttaa toinen toisiamme. Mä vihaan ilkeilyä, mä vihaan riitelyä, mä vihaan huutamista, mä vihaan vastakkainasettelua. Joku voisi sanoa, että okei, sit sä oot väärässä ammatissa. Mutta kyllä se ehkä usko toiseen ihmiseen on se lähtökohta mulla. Mitä sä ajattelet, mistä on tullut toi sun, että se mitä sä oot? Mitkä asiat siihen vaikuttanut eniten? No varmaan äidinmaito eli perhe. Mun edesmennyt äiti oli erittäin positiivinen. Mun isä on positiivinen ja rauhallinen. Oikeastaan tuki ja turva monella tavalla mun idoli elämänpolun varrella pikkupojasta saakka. Mä edelleen kun on hätä, niin soitan isälle, että voit sä auttaa, vaikka mä nyt on tässä pääministerinä. Että varmaan se kotota on lähtenyt sellainen tietty positiivisuus. Ja sitten totta kai ympäristö. Mä oon saanut varttua turvallisessa ympäristössä Suomessa, käynyt suomalaiset koulut läpi, opiskellut sitten myöhemmin ulkomailla. Eli se on osittain varmaan jonkinnäköinen geeniperimä ja osittain sitten se ympäristö, jossa on varttunut. No näiden vaalien alla yksi isoin aihe, mistä puhutaan, on talous tietysti ja säästäminen. Niin tässä tuntuu välillä siltä, että kaikki, mistä puhutaan, pitäisi olla mitattavissa rahassa. Tuleeko sulle yhtään sellainen ajatus, että olennaisia, niitä just mistä sä oot puhunut, että ne itse asiassa unohtuu? Tulee, ja oikeastaan se on aika ahdistavaa, koska tuntuu välillä siltä, että vaalit on jonkinnäköinen kirjanpitoharjoitus, missä käydään kilpalaulantaa säästämisestä. Tämä on hirveän erilainen tilanne kuin 2007. Silloin puhuttiin jakovarasta, eli miten paljon poliitikot voi jakaa hyvää kaikille. Nyt meidän taloustilanne on hirveän hankala. Me ollaan ylivelkaantunut maa tällä hetkellä ja meidän täytyy tehdä jonkinnäköinen korjausliike. Ja lähtökohtaisesti mulle se lähtee siitä, että meidän pitää pelastaa suomalainen hyvinvointivaltio, hyvinvointiyhteiskunta ja sitten keksiä keinot siihen pelastamiseen. Yksi tärkeä juttu on työ. Eli se, että sinä, minä, kaikki suomalaiset kannattaa tehdä töitä, koska se on se ainoa tapa, jolla me voidaan sitten sitä hyvinvointiyhteiskuntaa ylläpitää. Puhutaan vielä kohta siitä työstä vähän, mutta ihan tähän, että sä sanoit, että sua ahdistaa se, mutta sä oot kuitenkin mukana siinä puhumassa jatkuvasti juuri siitä kasvusta, rahasta, säästämisestä, taloudesta. Joo, koska aika harvoin oikeastaan kysytään niitä arvokysymyksiä, joita sä äsken kysyit. Eli kun me ollaan tenteissä, niin puhutaan vaan kasvusta, puhutaan säästöistä ja puhutaan rahasta. Toki sitten kun on Suomen pääministeri ja johtaa Suomen hallitusta ja maata,
niin meidän valtion budjetti on 53 miljardia euroa, Suomen bruttokansantuote on noin 200 miljardia euroa, ja se on aina tiettyä tasapainoilua. Kaikista tärkeintä on, että tehdään hyviä päätöksiä hyvinvointiyhteiskunnan ylläpitämiseksi. Tähän liittyen vielä niin kuin taloudesta ja siitä, että mistä sitä kasvua saadaan, niin yksi yleinen asia on myös se, että puhutaan kuluttamisesta. Ja tuntuu siltä, että meitä koko ajan patistetaan kuluttamaan mahdollisimman paljon. Mutta nyt jos ajattelet niitä asioita, mistä sä sanoit tulevassa onnelliseksi, niin ei ne ole niitä. Eikö tämä kulutus ja se kasvu tuo aika paljon myös ihan turhasta kamasta? Kyllä se varmaan osittain tulee, mutta mä en näe tätä niin hirveän mustavalkoisena. Mä oon onnellinen siitä, että yhteiskunta ja maailma kehittyy jatkuvasti, että me opitaan uutta. Ja kulutus on totta kai osa sitä. Ei kulutusta pitää nähdä vaan pahana. Kulutus voi olla perushyvinvointia myös. Se ei ole niin yksinkertainen asia. Mutta voiko se myös olla sellaista oikeasti, että täällä vaan tuotetaan mitä vaan, kunhan ne saadaan johonkin myytyä ja sitten tulee rahaa? Ei, vaan mä lähden siitä, että onnellisuudessa on olemassa tietty kehä. Ja se kehä on mieli ja keho. Ja molempia pitää hoitaa. Mä nuorille esimerkiksi puhun paljon siitä, että hei, älkää koskaan kyynistykö. Olkaa aina uteliaita, oppikaa aina jotain uutta, lukekaa kirjoja, kirjoittakaa, olkaa interaktiivisia. Ja sitten nuorille mä sanon kanssa, että hei, muistakaa tämä kolmiyhteys, uni, ruokavalio ja liikunta. Jos nämä kaksi tulee yhteen, niin silloin me ollaan onnellisia. Kuluttaminen on sitten sivuseikka, mutta silloin kun hoidetaan valtion taloutta, niin pitää myös puhua siitä, millä tavalla porukat kuluttaa. Mutta eikö se ole hassua? Onhan tässä iso ristiriita, että sä sanoit, että se on sivuseikka niin kuin tässä, mutta se on kuitenkin juuri se, että eikö sä tee tavallaan niin kuin nyt sit vähän kaksilla rattailla, että tavallaan siitä olisi niin kuin pakko puhua, mutta oikeasti ne ei ole niitä tärkeitä juttuja sunkaan mielestä. No se on hirveän vaikeaa, että sanotaan näin, että jos mä pääministerinä puhuisin vain ja ainoastaan liikunnasta tai mielen ja kehon hallinnasta, niin jengi vähän katsoisi, että hei, eikö pitäisi myös hoitaa tätä taloutta? Eli nämä ei ole sellainen mustavalkoisia juttuja. Ihminen voi hyvin mahdollisesti niillä resepteillä, joista äsken puhuin. Ja sitten yhteiskunta voi hyvin, jos me saamme aikaiseksi työtä ja talouskasvua. No esimerkiksi tästä työllisyydestä, niin Etla on ennustanut, että 1/3 mahdollisesti suomalaisista työpaikoista häviää tietoteknisyyden niin kuin seurauksena. Niin eikö sä ole tästä yhtään huolissasi? Oletko sä tästä huolissasi, että se ei välttämättä niin kuin tule se sun toivoma tulevaisuus? Että voi olla jopa niin, että työpaikat vähenee. Mitä silloin pitää tehdä? Totta kai on huolissaan ja sen takia me olemme valinneet työlinjan. Eli me lähdetään siitä, että Suomen kustannustaso ei tällä hetkellä ole kilpailukykyinen meidän verrokkimaihin tyyliin Saksaan, Tanskaan ja Ruotsiin. Ja meidän täytyy pitää työtalkoot, jotta päästään uudestaan nousemaan. Mutta tiedätkö mitä? Mä luulen, että työ tulevaisuudessa tulee olla aika erilaista. Otetaan alle 30-vuotiaat. Ei ne varmaan unelmoi sellaista duunista, joka on 1–5. Ei ne myöskään ajattele, että on olemassa vain täystyöllisyys ja työtön, vaan työelämä tulee olemaan erilainen. Tulee olemaan paljon enemmän etätöitä, me liikutaan, me vaihdetaan uraa, me kerätään meidän varainto pienimmistä puroista. Et me vanhemmat vähän niin kuin kalkkikset ei välttämättä aina ymmärretä, mikä tulee olemaan moderni työelämä. Meidän pitää vaan kyetä uudistumaan eikä fakkiutua niihin vanhoihin ajatuskaavoihin. Uskotko, että sieltä riittää kuitenkin kaikille töitä? Totta kai, koska työ luo aina työtä. Siksi mä oon puhunut paljon siitä. Pelkää robotisaatiota yhtään ja sitä. No ei, kun se on osa tätä työn kehittämistä. Ihan samalla tavalla. Se jättää tosi paljon työpaikkoja. Kyllä, mutta me ollaan menossa varmaan kohti sellaista yhteiskuntaa, jossa me tullaan käyttämään ehkä työssä enemmän aivoja kuin sitä fyysistä puolta. Ja tämähän on ihan hyvä kehitys. Et jos me lähdetään vaikkapa jonnekin Fordin linjoille joskus teollisaikana, niin silloinhan työ oli erittäin kaavamaista ja mekaanista. Nykyään se tulee olemaan luovempaa ja erilaisempaa ja meidän täytyy muuttua. Mä en ole koskaan ajatellut työtä sillä tavalla, että se on jonkinnäköinen nollasummapeli. Siksi mä haluan esimerkiksi maahanmuuttoperäistä työvoimaa, tai siis työperäistä maahanmuuttoa tähän maahan. Mun mielestä olisi hienoa, jos nuoret aloittaisivat työn aikaisemmin. Mun mielestä meillä on epäreilu yhteiskunta, että naisten uria sorretaan, koska meillä ei ole oikeaa lainsäädäntöä. Musta ihmisten pitäisi ehkä tehdä vähän pidempään töitä. Työn pitää myös olla kivaa, että me niin kuin mietitään työtä, että se ihan mustavalkoisena ja se häiritsee. Mutta kannattaisiko kuitenkin miettiä joku semmoinen varasuunnitelma siltä varalta, että niitä työpaikkoja ei sieltä tule sitä 100 000, mitä tekin toivotte? Että olisiko se kuitenkin fiksua? Kyllähän tässä on varasuunnitelmia vasemmalla ja oikealla. Onko? No kerro yksi. Totta kai. Siis suunnitelma sitä kautta, että miten esimerkiksi saadaan... liittyen tulonjakoon. Että jos kaikille ei
riitä töitä, niin miten tulot pitää jakaa semmoisessa maailmassa? No siis ne pitää jakaa totta kai sillä tavalla, että ihminen pystyy elämään. Meillä pitää olla sellainen hyvinvointiyhteiskunta, jossa työn tekeminen ja työn teettäminen on kannattavaa. Jos ei siihen kykene, niin sitten meillä on turvaverkko, joka ylläpitää. Mun mielestä me ollaan en missään nimessä. Mä uskon pohjoismaiseen suomalaiseen hyvinvointiyhteiskuntaan, hyvinvointivaltioon, ja sen ylläpitäminen on kaikista tärkeintä. Mutta tämä menee sitä kautta, että... Mutta siitä sun mielestä kelpaa vielä leikata kuitenkin 6 miljardia tässä kohtaa. Nyt sä ehkä vähän vedät mutkat suoraksi, niin kuin jotenkin jopa sanon niin kuin epäreilulla tavalla, että meidän pitää ensin leipoa se kakku ja sitten jakaa siitä kakusta. Sen pitää olla se lähtökohta. Onko se leipominen oikeasti sitä, että sä otat siitä nyt 6 miljardia ja sitten sä aiot leikata kuitenkin etuuksia ja muuta ja nyt sä sanot, että emme siihen perusturvaan millään lailla puutu, niin kyllähän siinä nyt on perusturvaa puuttumista. Se leipominen ja se reiluus lähtee siitä, että me ollaan tuplattu meidän velka 50 miljardista 100 miljardiin euroon 6 vuodessa. Jos me jatketaan tätä tietä, meidän velka on 124 miljardia euroa vuonna 2019. Mun mielestä ei ole reilua, että me otetaan suomalaista kohti lisävelkaa 2000 euroa vuodessa. Se on 4-henkisessä perheessä 8 tonnia. Se on mun mielestä vastuutonta. Eli nyt leivotaan sitä kakkua, viedään suomalaiset työelämään takaisin, jotta sitten voidaan ylläpitää niitä palveluita ja lopettaa se juustohöyläleikkaaminen. No niin, me palataan vielä mahdollisesti noihin, mutta puhutaan tässä välissä ihan näistä perusarvoista, jotka on semmoisia, joita kokoomus on niinku itse ilmoittanut arvoiksi ja myös sinä. Tässä on vapaus, vastuu, koti, uskonto ja isänmaa. Niin nyt mä pyydän sua valitsemaan näistä tärkeimmän. Ei pysty valitsemaan, ne on kaikki tärkeitä. No sit puhutaan kaikista. Mistä haluat aloittaa? No lähdetään vaikka vapaudesta. No kenen vapaus ja mistä? Kaikkien suomalaisten vapaus, yksilövapaus. Eli lähtökohtana on se, että pitää olla erittäin hyvät perusteet sille, että sinun vapautta rajoitetaan, että valtio jollain tavalla puuttuu sinun tekemiseen. Vapauteen yhdistyy aina sitten vastuu, eli se, että pitää kiinni sovituista säännöistä, pitää kiinni laista ja auttaa hädässä olevia ihmisiä. Eli vapaus ja vastuu menee käsi kädessä. Me elettiin kylmän sodan aikana yhteiskunnassa, jossa sorrettiin vapautta kommunistisissa valtioissa, autoritäärisissa regiimeissä. Ihmisen vapauden rajoittamiseen pitää aina olla jättiläismäisen hyvät perusteet. No otetaan ihan tämmöinen konkreettinen esimerkki, että jos vastakkain on sijoittajan vapaus pitää sijoituksensa salassa ja yleisön vapaus tietää tämä sijoitus, niin kumman puolella sä oot, kumman vapauden puolella? Riippuu lainsäädännöstä. Meillähän on aika avonainen sijoituslainsäädäntö. Euroopan unionissa on tiettyjä toimenpiteitä, jotka lähtee. No, tämä on sellainen 50-50 kysymys, että riippuu täysin sijoituksesta. Mulla ei ole niin kuin hirveän vahvaa kantaa tähän. No niin ylipäätään, niin vapaushan on aina sellainen asia, tai ei aina, mutta joskus sellainen asia, että mun vapauteni rajoittaa sun vapautta. Osaatko sanoa mitään sellaista yleistä linjaa sille, että millä puolella sä oot? Tässä sä et osaa sanoa, että sä sijoittaja vai yleisön? Mä oon sillä puolella, että vapaus kannattaa aina ja vapauden pitää olla reilua. Meillä pitää olla sellainen yhteiskunta, jossa sinun vapaus ei rajoita minun vapautta. Totta kai meillä on sitten sellainen sääntöyhteiskunta, jossa on tiettyjä lainsäädäntötoimenpiteitä, jossa ei saa esimerkiksi loukata toista ihmistä tai rikkoa sitä lakia. Se on se, joka on se vapauden raja, mutta mä en halua sellaista poliisiyhteiskuntaa tai sanotaanpa autoritääristä kommunistiyhteiskuntaa, jossa toista ihmistä valvotaan. Mä haluan, että sä saat tehdä juuri niin kuin haluat. Jatketaan tästä vastuusta sitten seuraavaksi. Kenellä pitäisi olla vastuu ja kenestä? Meillä kaikilla. Ehkä ensimmäinen lähtökohta on siitä, että yksilöllä on vastuu omasta itsestään. Sen jälkeen vastuu siirtyy siitä lähipiirille, vaikkapa perheelle, sukulaisille ja ystäville. Mutta loppupelissä, jos ihminen on sellaisessa tilanteessa, että ei pysty ottamaan itsestään vastuuta tai jää yksin, niin silloin yhteiskunnalla pitää myös olla vastuu. Onko se niin, että jos sä et pärjää hirveän hyvin elämässä, niin siitäkin on, se on sun oma syy, sä oot siitä vastuussa? En mä lähde moittimaan tai syyllistämään ketään. Mun mielestä toi on ihan väärä tulokulma, jos totta puhutaan. Mun mielestä mä en halua lähteä moralisoimaan toisten ihmisten elämää, vaan musta on kaikista tärkeintä se, että meille annetaan tasa-arvoinen mahdollisuus kukkia tässä maailmassa. Ja suomalainen yhteiskunta on siinä mielessä hieno, että meillä on yhteinen koulutusjärjestelmä ja lähtökohdat meidän yhteiskuntaan on samanlaiset. Jos kokoomus saa sellaisen tappion näissä vaaleissa, mikä näyttäisi nyt tulevan näiden galluppien perusteella, niin tunnetko sinä sellaista vastuuta, että aiot jättää tehtäväsi? No ensinnäkin niin mä en koskaan ajattele tuolla tavalla. Tässä on 25 päivää vaaleihin,
Ja minun mielestä meillä on erittäin hyvä henki kentällä. 50% kansalaisista ei ole päättäneet, ketä äänestää. Eli en hetkeäkään ajattele ton tyyppisiä kysymyksiä, mutta kiitos kuitenkin kysymästä. Mutta nyt jos mä pyydän sua kysymään sitä, pyydän sua ajattelemaan sitä hetken, niin voitko? Eli mitä tekisit? En, koska mun mielestä silloin mun fokus menee ihan väärään suuntaan. Teen kaikkeni sen eteen, että Suomi ja isänmaa voi hyvin. Ja on tehnyt oikeastaan niin 24 tuntia vuorokaudessa, 7 päivää viikossa, viimeisen 9 kuukauden ajan pääministerinä. Ja aion jatkaa samalla tarmolla. Se on minun vastuu. Muuta vapautta minulla ei ole. No sitten tämä, kotiuskonto ja isänmaa. Joo, ne on perinteisiä oikeastaan kokoomuslaisia arvoja. Ja mun mielestä niitä ei pidä stigmatisoida. Koti, sieltä se kaikki lähtee. Se arvopohja, joka me saadaan, puhuttiin ohjelman alussa siitä. Uskonto, Suomihan on perinteisesti kristinuskoon tukeutuva yhteiskunta, jossa suuri osa meistä suomalaisista on luterilaisen kirkon jäseniä. Ja ne arvot, jotka kristinusko antaa, on mun mielestä edelleen käypiä. Ja isänmaa, siitähän se kaikki lähtee. Mä oon nähnyt oman tehtäväni elämässä ajaa Suomen asiaa, isänmaan asiaa ympäri maailmaa. Ja sen on toivottavasti tehnyt parhaani mukaan. Uskotko sinä Jumalaa? Mä en lähde vastaamaan tollaisiin kysymyksiin, en televisiossa tai muutoin. Ne on henkilökohtaisia kysymyksiä. Oikeasti? Ne on henkilökohtaisia kysymyksiä ja silloin me mennään sellaisen yksityissuojan niin kuin rajan yli, josta mä en halua puhua. Ja mä toivon, että sä kunnioitat mun päätöstä. Ehdottomasti kunnioitan. Ajattelet sä, että sillä on jotain merkitystä, uskotko vai et siihen, minkälaista politiikkaa sä ajat tai mitä sä teet? Mä luulen, että meillä on Suomessa monella, mukaan lukien minulla, kristinuskon pohja, arvopohja. Ja totta kai sillä on vaikutuksia päätöksentekoon. Otetaan tähän loppuun vielä vähän pikakysymyksiä politiikasta. Oletko valmis? Kyllä. Eutanasia, kyllä vai ei? Kyllä se on mahdollista. Onko tämä myös puolueen kanta? Nyt en muista, mitä puolueen asiakirjoissa asiasta lukee, mutta mun mielestä kunniallinen elämänloppu, arvokas elämänloppu pitää suoda kaikille. Nimeä suurin uhka, jota vastaan NATO olisi hyvä turva. Yleinen turvallisuus. Kerro vähän lisää, laina vähän. Mikä on yleinen turvallisuus? NATO-jäsenmaata vastaan ei ole kukaan koskaan historian aikana hyökännyt eikä tule hyökkäämään. 2 huomiota, tai oikeastaan 1. Mitä jos Baltian maat ja Keski- ja Itä-Euroopan maat ei tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa olisi NATO-jäseniä? Ei olisi mukavaa. Kuka ne hyökännyt? Kuka Suomeen mahdollisesti voisi hyökätä? Ei tällä hetkellä ole yhtään sotilaallista uhkaa tai hyökkäysvaaraa. Perustulo, kyllä vai ei? Pidän sitä aika vaikeana kokonaisuutena. Minä kannatan enemmän sellaisia toimenpiteitä, jotka edesauttaa suomalaisia tekemään töitä ja työllistymään. Ja perustuloko sun mielestä ei sitä tee? No, perustulo ei ole ainakaan insentiivi työnteolla. Minun mielestä meillä on liikaa kannustinloukkuja ja niitä pitää purkaa. Eikö se voisi nimenomaan olla sitä? Sun ei tarvitse, niin sä saat aina työstä palkan, sä et ole missään loukossa. No, meidän pitää itse asiassa integroida työelämä ja sosiaaliturva paremmin yhteen, mutta meillä on tällä hetkellä erittäin monimutkainen järjestelmä. Annan vain yhden esimerkin. Yksinhuoltaja, joka saa palkankorotuksen 1 500 eurosta 2 000 euroon, nettohyöty tälle yksinhuoltajalle asumistukien ja päivähoitotukien jälkeen 25 euroa. Järjestelmä ei toimi. Eikö juuri tähän se perustulo olisi hyvä ratkaisu, ainakin se yksinkertaisesti? Ei, vaan ratkaisu on siihen se, että tällä yksinhuoltajalla on suurempi insentiivi tehdä enemmän töitä. Leikkaukset vai elvytys? Ei kumpikaan, vaan työ. Mutta leikkauksia ajat kuitenkin 6 miljardin edestä. Kyllä, koska me perustamme meidän näkemyksen valtiovarainministeriön lukuihin. Me emme voi elää pellossa, me emme voi sysätä lisävelkaa meidän lapsille. Jos me emme tee työtä, niin veronkorotusten ja juustohöylän tie ei koskaan lopu. Me haluamme pelastaa hyvinvointiyhteiskunta ja se ei tule elvyttämällä eikä veronkorotuksilla. Mutta nyt kun mä eikä leikkauksilla. Ei Suomi lähde leikkauksilla nousee, vaan Suomi lähtee nousuun työ. Mä en kysynyt, millä Suomi lähtee nousuun vai kumman valitset, leikkaukset vai elvytys. Ja heti perään sanoit, että leikata täytyy 6 miljardia ja sitten elvytykset ei käy, niin eikö tämä ole sitten aika selvästi se leikkaus? No, silloin me voidaan sanoa näin, että lisäelvyttäminen ei ole mahdollista ja joudumme leikkaamaan.
Moni kritisoi leikkauslinjaa aika voimakkaastikin. Muun muassa professori Pertti Haaparanta oli sitä mieltä, että on vaikea enää löytää akateemisesta tutkimuksesta yhtään mitään, joka tukisi kiristystä. Mikä tarkalleen ottaen on vakuuttanut sinut ja kokoomuksen, että se pitää nyt tehdä? Sanoisin, että yli 90% tämän maan talousviisaista asiantuntijoista ovat täysin eri mieltä tuon äskeisen väitteen kanssa. Suomi ei lisäelvyttämällä eikä tietenkään lisäleikkaamalla nouse, vaan Suomi nousee vain ja ainoastaan työllä. Tämä maailma ei ole niin mustavalkoinen kuin tuossa kysymyksessä äsken esitettiin. Haaparantahan olikin muuten sitä mieltä, että maailmalla puhutaan, että Suomessa saattaa tehdä mitä vaan, mutta eikö meidän pidä kuunnella sitä, mitä maailmalla mietitään näistä asioista? Kaikella arvokkuudella ja kunnialla kyseistä ekonomistia kohtaan, niin en olisi ihan samaa mieltä. No nämä 6 miljardin leikkaukset, otetaanko myös köyhiltä? Me joudumme kaikki osallistumaan talkoihin, mutta kaikista vähätuloisimmilta ei. Onko miesten asevelvollisuus mielestäsi tasa-arvo-ongelma? En näe sitä tasa-arvo-ongelmana, sehän on perinne. Et näet tasa-arvo-ongelmana sitä, että sukupuolen perusteella joutuu tekemään jotain, mitä toisen sukupuolen ei ei on tarvitse? tiettyjä sellaisia perinteisiä asioita, joista kannattaa pitää kiinni. Nyt on mahdollisuus myös sitten naisilla osallistua asevelvollisuuteen, mun mielestä sekin on hienoa. Eikö tämä perinne on vähän sellainen argumentti, millä aika moni puolusti esimerkiksi sitä, että vastusti sukupuolineutraalia avioliittolakia, että onko se argumenttina kovin kummonen? Toki, mutta sanotaanko tuon kysymyksen tulokulma ja näiden kahden asian yhdistäminen, niin ehkä menee pikkasen yli mun hilseen valitettavasti. Millä tavoin? No sillä tavalla, että mä en lähtisi ehkä linkkaamaan tasa-arvoista avioliittolakia, jota Ei siis vaan sitä tuin, tai argumenttia. sitten asevelvollisuutta. Mä en näe, että näillä kahdella on mitään toistensa kanssa tekemistä, mutta siinä mielessä ihan mielenkiintoinen kysymys. Mä puhuin vain siitä argumentista, siitä perinteestä, että se on se sun perustelu. Mikä on sun mielestä Suomen suurin tasa-arvo-ongelma? Se, että naisen tienattu euro on pienempi kuin miehen ja että naiset eivät pysty tekemään samalla tavalla uraa kuin miehet, koska on olemassa loukkuja. Se on minun mielestä epäreilua ja se on tasa-arvo-ongelma. Ihan tähän loppuun vielä tiivistys kaikesta tästä arvopuheesta. Mikä on sun mielestä se arvo, jota sä toivoisit, että suomalaiset muutkin alkaisi niin kuin enemmän nostaa esiarvosta? Kaveria ei jätetä. Kiitos, Tupu. Kiitos. No niin, ja nämä arvovaalitentit jatkuvat heti huomenna. Eli tänne tulee suoraan lähetykseen Antti Rinne Jennan haastatteluun. Ja hänelle voi esittää kysymyksiä, niin kuin kaikille muille. Että ainoastaan nyt tämä Stubb oli tämmöinen nauhoitettu, mutta muut tulevat sitten suorana. Jos menette sivulle yle.fi/kioski, sieltä löytyy artikkeli nimeltä Kioskin vaalitentit, kysy puoluejohtajien arvoista. Ja tässä voi nyt sitten päättää, että kysyykö kaikilta puoluejohtajilta vai ihan voi nimetä myös sen, keneltä haluaa kysyä. Ja kysykää ihan mitä vaan. Näitä nostetaan esiin sitten mahdollisuuksien mukaan niin paljon kuin voidaan. Eikä muuta kuin hauskaa illan jatkoa ja huomiseen. Moi moi!